Okei, tervehdys. Mä halusin tehdä ensin niinku englanniksi, mutta sitten mä huomasin, että mulla ei ole riittävästi kapasiteettia puhua niinku näistä asioista, mitä mä en itsekään tiedä, koska mä en ole lääkäri. Vaan mun on pakko niinku tehdä tää video ihan niinku arkistoida mun ajatukset, mikä liittyy niinku rintaimplantteihin. Eli lyhyesti 20 vuotta sitten menin tekemään ottamaan rintaimplantit ilmeisesti mielen. Oikeasti mä en tiedä mikä mulla vaivoi. Miksi mä menin ottamaan, kuinka helposti ihminen on niinku johtatettavissa ulkopuolisten voimien armoilla, koska mulla oli siihen aikaan joku kävi läpi, niinku, sillä oli ongelmia rintojen kanssa ja mä ilmeisesti otin ne energiat itseeni tosi niinku kovasti. Ja mitä mä niinku kaduin loputtomasti. Ja mä olen niinku työstänyt sitä pitkää prosessia. Ajattelen 20 vuotta. Ja sitten ensinnäkin se, jos joku nuori haluaa ottaa implantit, ensinnäkin se on niinku turhaa. Se on niinku sairautta tuottava, ylläpitävä. Niinku lue esimerkiksi breast implant illnesses, brain fog and mitä niille tapahtuu. Ja ensinnäkin, jos sä laitat implantit, mulla oli liian lyhyt aika imettämisen jälkeen ehkä. Mä muistan, sitä pitkä aika mä en ole tehnyt mitään valmisteluja tehdä tätä videota. Eli mä olin imettänyt niinku tältä puolelta ja tämä rinta oli jotenkin venähtänyt ja eiku pienempi. Mä en muista miten päin se oli, mutta se kirurgi, vielä aika kuuluisa kirurgi, hän teki päätöksen ja laittoi niinku yhden implantin isomman kuin toisen, mitä ei saisi oikeasti tehdä, koska luonto hakee niinku tasapainoa ja solutasolla. Kuitenkin se muutos tapahtui myöhemmin, että se rinta, mihin laitettiin isompi implantti, siitä tuli isompi kuitenkin. Ja sitten se hankasi sitä, koska mulla oli kuppikoko P75 ja se oli niinku, tämä puoli oli isompi, niinku muuttui CX12, ei 1-2, mutta ajan kanssa. Sitten se alkoi kiristää hankamaan. Tähän rintaan tuli kaikenlaisia ongelmia. Tässä rinnassa oli myöskin melanooma, semmoinen näin iso, mikä poistettiin, siihen ei arpi. Sitten myöhemmin, kun mä tein niin, aikaa vaan meni, mä en tykännyt ollenkaan implanteista, rintaimplanteista, koska todellisuudessa se ei ole minä, se oli joku muu. Se oli niinku median kehittämä idoli niinku naisvartalosta, joku vääristynyt käsitys, miten naisen pitäisi olla, tai siihen aikaan miten niinku kauneus ihan, että mä olisi niinku muuten hyväksyttävää. Ja sitten oli vielä sillä tavalla, että mä yritän tehdä tosi nopeasti tämän, niinku kertoa tosi nopeasti, koska mulla on muita kipuelementtejä tässä. Siis siihen aikaan, joo, se kauneus ihan mukamassa. Mä en haluaisi tuoda tätä henkilöä mukaan, kuka oli niinku siinä sen tapahtuman alullepanija. Mutta
mä sain niinku semmoisen käsityksen, että mä en olisi niinku nainen ilman rintoja. Ja koko ajan oli semmoinen hirveä painostus, niinku rinnat ja mukamas, että löytää enää niinku poikaystävä, jos sulla ei ole rinnat niinku näkyvissä. Ja jotenkin niin vääristynyt ympäristö ja se, miten mä niinku koin sen, oli sillä tavalla, että ensinnäkin monet sanoivat, että okei, että miten pitää olla naisellinen. Eli oli niinku häiriötekijä, jos oli tomboy. Mä en ole lesbo, enkä tule olemaan koskaan. Mutta olosuhteet on ollut niin ankarat ja niin ankeet, että ei pysty olemaan naisellinen ja hienostunut. Se on ihan fakta. Ja sitä ei tueta myöskään. Sitä katsotaan niinku pahalla silmällä oikeasti, koska silloin kun mä näytin niinku tosi naiselliselta, seksikkaalta, niin mä sain kommentteja, niinku looks like no anyway, sain koko ajan niinku huonoja kommentteja, niinku näyttää ryssältä ja huoralta, ja jos oli naisellisesti pukeutunut. No okei. On jo niinku tähän asti täynnä tätä oikeesti. Ensinnäkin silloin kun mä menin sinne laittamaan implantit, hyvin, siis ajattelen mikä määrä rahaa mä joutuin lainaamaan. Mä luulin, että niinku se minä, kuka mä olin jo silloin suuntautunut esoteerisen maailman suuntaan. Mulla oli jopa kristalli mukana, kun mä menin rintaleikkauksen, iso kristalli. Ja mä muistan, mä pidin sitä kristalli kädessä ja mulla alkoi vähän sen niinku heilahtaa. Ja sitten lääkäri sanoi, että käytät sä jotain lääkkeitä vai? Se oli jo niinku, mulla ei ollut niinku yhtään rajoja eikä puolustuskeinoja. Mä olin niinku, ei. No en tiedäkään. Mä olin tosi nuori, niinku teini-ikäinen. Se oli yksi, mitä mä muistan. Sitten hän sanoi, että mitä varten sä tarvitset implantit? Teet sä töitä? Mä en niinku tajunnut silloin sitä, se ei kolahtanut, koska mulla oli niinku päässä kuva, että mulla on niinku täydelliset rinnat ja tasapaino ja kauneus, että silloin niinku on hyväksytty. Ja se on niinku edesauttaa olemaan niinku, ehkä uskaltaisi ottaa vaatteet pois intiimisessä suhteessa, mitä ei niinku koskaan tapahtunutkaan. Lopputulos sillä tavalla niinku fyysisellä tasolla. Se on taas asia erikseen, mutta mä kerron tämän tosi niinku asia oli, niinku, mitä mä näen sen nyt, että mä oon niin tosi turhautunut. Mä näen niin paljon turhia videoita semmoisesta ylipositiivisuudesta, semmoisesta vääristyneestä niinku valheen ihannoimisesta. Okei, niin mun olisi pitänyt jättää se lääkäri heti silloin, mutta mä en ollut niin vahva. Mä olin tosin ujo nuori tyttö, teini-ikäinen. Ja mä uskoin autoriteetteihin ja mä ajattelen, että ne tietää paremmin ja annoin jopa loukata itseni. Niinku, että teet sä sitä niinku, että tulet sä niinku työn takia tekemään. Mun olisi pitänyt hälytyskellot sanoa, että haista vittu niinku lääkärille ja lähtee pois. Mutta mä en tehnyt sitä, mitä mä niinku katun tosi paljon. Tosi paljon. Olisi säästynyt aikaa ja elämää, niinku 20 vuotta. Ensinnäkin kunnioituksen loukkaamisesta
mitä mä en silloin tajunnut, koska ei kaikki sai sanoa, mitä mieleen tulee. Mulle tulee mieleen niinku ne Suomen vodkaturistit, ketkä tuli niinku pillureissulle Viroon 30 vuotta sitten. Eli heillä on karmaa. Niinku karmaa. Mä olin silloin viaton neitsyt. Mä en ollut ikinä ollut miehen kanssa. Ja siellä oli niinku pilluturistit. Ja kiitos heille suomalaisille, ketkä häiriköi, niin KGB nappasi meidät kiinni, koska KGB makas silloin niinku oikeasti niinku sellaisten naisten kanssa, jotka oli raakoja ammattilaisia, niin ne nappasi niinku traumatisoi niinku tyttöjä, ketkä ei niinku koskaan vielä ollut suhteessa. Mutta kun mun koulu oli siinä välissä, missä oli niinku se turistisuosiokohta siltä Virukadulta siihen mun koulun edestä, ja ne aina häiriköi, ja KGB häiriköi myöskin. Eli se on niinku epäinhimillistä, siis sellaista niinku nuoren tytön ahdistelua. Sen sijaan, että niiden olisi pitänyt suojella nuoria naisia, ne niinku lukitsi, otti niinku nuorisovankila vei sellaisia, ketä niinku häiritin. Eli se näyttää nyt siltä, mulla on perheessä ollut poliiseja ja ne on nyt tosi mukavia, mutta on olemassa poliiseja, ketkä on täysin korruptoitunut, ne on sikoja, niinku ihan täyttä viimeistä niinku paskaa, ketkä niinku pakottaa. Mulla on kokemusta, että ne niinku yritti silloin, kun mä olin neitsyt, niin niinku pakottaa sukupuoliyhtyntään poliisiasemalla. Ja se rinta-asia, se riittyy nyt taas siihen, että mä olen niinku täysin pissed off tässä asiassa. Ja se meni sivuraiteelle, mutta se on mun terapia. Koska mulla ei ole mitään rauhaa. Niin kuin ei mitään rauhaa, mä näen, että mua seurataan niin kuin koko ajan ja halutaan, että mä olisin fight and flight moodilla. Ja Suomessa on sellainen tapa, niin kuin kukaan ei voivottele eikä kukaan niin kuin sano, että oi, että sä olet sairas, että sulla pitää antaa rauhaa. Mulla ei ole annettu rauhaa 15 vuotta. Niin kuin siinä mielessä, että mä oon niin kuin koko ajan on joku semmoinen niin kuin ahdistelu ja uhkailu. Niin kuin uhkailu, niin kuin oven takana oli neekereitä, vitun neekereitä. Ja mä halusin muuttaa pois. Mä ajattelin, että mä niinku rukoilin, että mä pääsen pois muuttamaan tästä hirveästä paikasta. Niin sitten mä tulinkin niin sairaaksi, että mulla avautui mahdollisuus niinku mennä uskonnon ja self-realization polulle, mikä osoittautui, siinä mä opin niinku kaiken A:n ja O:n. Eli mikä bullshitti on niinku kaikki uskonnot. Koska mulla oli niinku tosi hätää. Ja se, että mä olin niinku ryssä tässä, esti nainen. Ja oli niinku 1-2 ryssää, kuka paistetaan voissa. Se ryssäviha oli niin fucking iso, että mä en saanut missään mitään rauhaa. Ensinnäkin mun työpaikalla mua kiusattiin, vaikka mun äiti myi niinku hehtaarin metsää, että mä niinku työllistän itseäni. Mikä työ oli niinku aamulla heräsin niinku 6 ja palasin kotiin 9.
ja 9 vuotta semmoista ja sitten niinku ei, mulla alkoi terveys täysin niinku pettämään tämmöisen rääkkäyksen takia, niin se ei vielä riittänyt. Siihen tehtiin niinku tahallisesti tehtiin tuohon talon niinku reikä ja se myymäläpäällikkö sanoi, että sinä lähdet täältä. Sinä lähdet täältä. Ajattele epävirallisesti ilman niinku mitään syytä, koska hän ei tykännyt vaan musta, että minä lähden sieltä. Ja tämmöisissä fiiliksissä mun piti tehdä niinku viimeiset työt ja mä en saanut myydä sitä laillisesti. Siellä lappas niinku, lakimiehiä. Jotkut lakimiehet oli hyviä ja jotkut oli täysin niinku perseestä. Sellaisia lakimiehiä, ketkä etsii uhreja, että niitä hyväksi käyttää, niinku, että laittaa niinku isoja summia heidän tilille. Mä olin niinku niin sekaisin tosta. Mulla ei niinku yhtään hyvää kokemusta. Ja se paleltuminen, ne teki semmoisen reijän kattoa kuukausi, ne katsoi, että jostain syystä ne tiesi tosi hyvin taas kerran, että mulla ei ollut vakuutusta, ne aiheutti mulle siihen niin, että siellä rakennuksessa ei ollut kuukauden yhtään ihmistä ja mä palelin, niin mulla oli hypotermia. Mä olin niin kuin mahdoton tekemään päätöksiä, koska kun mä tulin kotiin, mä olin ihan paleltunut jäissä. Ja mä ihan tulikuumaksi tulin ja sit kaikkea tämmöistä niinku hirveätä ja kotona vielä semmoinen ADHD, bipolari, läheissuhteet, mitä niinku koskaan ei ole tuottanut mitään ratkaisua niinku lääkäreiden puolelta, niinku ei mitään. Mitään niinku miten äitin pitää ympärillä oli niinku ainoastaan niinku, mitä mä muistan asiakaspalvelussa, niinku ainoastaan niinku hirveätä juoppojen häiriköintiä ja siis koko ajan semmoista sanallista loukkaamista ja uskomatonta. Mä en niinku ikinä halua enää olla asiakaspalvelussa. Minä kukaan olen niinku empaatia yli. Ainoastaan niinku esoteerinen ala olisi kiinnostavaa. Ja mä tein sen takia, koska mä en halunnut olla niinku fucking ryssä, kuka paistetaan voissa ja niinku miten kaikkea nimittelyä, mitä jos on niinku kaunis, olisi voinut olla fashion-alalla myöskin, mutta siihen ei soveltunut, koska mä olin ryssä kuitenkin ja silloin mä en osannut hirveästi puhua ja myöskään olin fat also. Ja olisi voinut olla sisustuspuolella, mutta ei sitäkään tarvittu, koska siellä, tässä oli semmoinen oma, joka paikassa on oma kermaa, mihin sä et niinku mahtu sisälle. Mutta toisaalta ihan hyvä, koska mä en halukkaan juoda joka ikisen kanssa ja maata joka ikisen kanssa. Niin mä en niinku kadu yhtään mitään siinä mielessä. Että en ollut kerman kanssa sama pata, niin fuck off, raisk. Okei, siis se viha tuli niin suuresti esille tässä niinku se, että koko ajan oli sitten oli jo olemassa oleva niinku se kolmoishermosärky. Mulla oli niin hirveästi koko ajan kipuja töissä. Mä luulin, että se on se veto, mutta se veto oli myöskin, mulla alkoi luut ja lihakset kaikki niin särkiin niin kuin näin, että mä en pystynyt olemaan enää istua eikä astua eikä pystynyt niin kuin astumaan aamulla. Sitten mitä niin kuin 1 000 000 sairautta yhtä aikaa. Kaikki ne silmän, mulla on niin kuin tässä silmä ei avautunut, nyt se on vähän parempi, mutta jos mä olen tosi hermostunut esimerkiksi muuton yhteydessä, mulla tuli taas se paniikki, niin kuin Myasthenia gravis, silloin silmä saattaa tippua, niin kuin, että mä en saa silmä auki ja mä en saanut hengittää
mulla oli niinku kädet olid niinku nakit, mä turposin ja mulla oli niinku vaikea liikkua. Ja kaikista pahin on niinku se, että mulla ei ole yhtään sairauslomapäivää. Mulla löydettiin niinku 15 vuoden aikana, että mulla oli 2 viikkoa annettu niinku trigeminaalneurologia sairausloma. 2 viikkoa 5 vuoden jälkeen. Ja mietipäs, niinku, että ne ei aina niinku mä luotin lääkärin ennen kuin mä kävin siellä, niin okei, me lähetetään Kelaan. Ei mitään, koskaan ei mitään lähetetty, eikä sairauslomaa. Että kyllä no kohta niin pääset jo, sä olet mummoa, sä pääset eläkkeelle. Mitään tämmöistä ei tapahtunut. Ainoastaan yhtä rääkkäystä, että vedetään kaikki hampaat pois. Ainut mahdollisuus hankkia, sun pitäisi saada 20 tonnia, 30 tonnia, että pääset hammaslääkäriin, mitä semmoisia rahoja. Mä en usko, että kellään normaali ihmisellä on, varsinkin jos olet sairas ja jo konkurssiin mennyt. Mutta okei, mä menin konkurssin läpi. Sitten tuli toi lockdown. Se oli ihmisille kaikille tapahtui konkurssi. Eli mä menin edeltä ja kaikki seurasi perässä koko downfall. Niin mä veikkaan, että niin sitten tuli se suuri pienyritykset, kaikki loppui. Eli suurin osa ihmisiä on sossunpummeja, mä veikkaan. Se on niin yleismaailmallisesti järjestetty. Että kaikki olisi riippuvaisia valtiosta, että mitään tästä sopasta ei tule ulos. Tämä on syvä mätäsoa, niin sulla on tosi vaikea. Se 300 euroa oli mun ruokaraha, mä söin fucking leipää. Mä olin ainoastaan leipää, maito, piimaa, porkkanaa, joskus salati, mikä pitäisi olla mä söin annokset. Oikeesti jos mä ajattelen jälkeenpäin, mitä mulla on tapahtunut, se oli pahempi kuin Buchenwald. Oikeesti. Pahempi kuin natsileiri oikeesti. Ja se että mun piti saada hammaslääkärin apua. Ja se, että jos mä sain apua jostain, niin sitten oli mukamassa tosi hirveä. Mä en halua elää semmoisessa yhteiskunnassa, missä jos mun lapset ei voi jättää omaa laukkuja jopa tänne, tai on kasvatettu muut ihmiset ajattelemaan, mun toinen puoli, mä katson miten ne ajattelee, että niitä pitäisi viedä vuokrata laukuille paikka ja kaikki on niin maksullistettu, niin idioottimaiseksi, että nyt mitään inhimillistä ei ole jäljellä. Eli mummo ei saa olla mummo. Ei ole rahaa olla lapsen kanssa. Se pitäisi siis ei ole, kukaan ei käy täällä vieraissa ja kylässä eikä koskaan juhlia, koska ei ole varaa tehdä yhtään mitään. Ja varsinkin se, että menet töihin. Tässä on 70% ihmisiä, mä katson, että on ihan täysin vammaisia. Ne näyttää ihan vammaiselta ja niiden puolet on juopon näköisiä ihmisiä. Eli ei voi olla mitään lämpöä ei ole mitä joskus aiemmin on ollut. Kun mä tulin Suomeen, se tuntui tosiaan ihmeen maa, koska silloin Suomessa oli ilmeisesti kulta-aikaa ja kaikki oli ystävällisiä toisille. Ja mä muistan, että kun mä vein lapsen tarhaan, siellä oli kaikki niin nättiä, niin siistiä ja puhdas. Ja mun äiti oli vielä niin ihaili, mutta mun äiti tuli Suomessa ja itki siitä, että hän ei ole ikinä nähnyt niin paljon ruokaa. Ja lopputulos on se, että mä olen elänyt loppupäivät. Kun mä tulin Suomeen, mä näin sian nahkaa tässä
metroaseman vieressä. Kun mä tulin Suomeen, niin se oli Neuvostoliiton loppu. Ja silloin ei ollut kaupassa yhtään mitään. Tapahtui vallankumous ja mä kärsin kaiken sen. Ja yhtään mitään ei ollut ruokaa, mulla ei ollut mahdollista. Ja nyt loppuajat. Alkaa se sama juttu. Eli jos sulla on 300-400 ja ne tarkoituksella, ne ei ole antanut mulle sairauseläkettä, koska joka kerta kun ne pushing me, kun mulla rintahaavat oli auki, ne sanoi, että psykiatrille työntämään niinku lisää lääkkeitä, kun sulla ei niinku mikään toimi enää ja ne lääkkeet, ne katuhuumeet, ne kapapentin. Eli sä olet niin sekaisin ja sulla on kognitiivisia ongelmia. Toisesta kerroksesta ei saanut niinku pyörällä mennä alas ja se ei auttanut ollenkaan niinku kolmoishermosärky. Se kolmoishermosärky jatkui siitä huolimatta. Eli se lepo oli niin pientä, mutta ne antaa niitä lääkkeitä, että ihmiset pysyisivät puolikuolleena ja ei uskaltaisi niin kuin mennä sanomaan, että tämä ei ole ihmisen elämä. Että tämä on niin kuin ihmisrääkkäystä todellisuudessa. Ja sitten kaikki toi systeemi, niin miten niin kuin hammaslääkärillä ei pääse. Sun pitää odottaa niin kuin vuosia ja puoli vuotta ja sitten tehdään jotain ja sitten olet vielä niin kuin suurin vihollinen siellä. Ja se, että mulla ei diagnosoitu sitä kolmoishermosärkyä, se perustui vihaan ja kateuteen, koska mä en näyttänyt mukamassa niin sairaalta, niin kuin puolet juopoista ja huumattuista lääkeainekäyttäjistä näyttää. Niin sen takia mulle ei myönnetty myöskään sairauslomaa. Okei, no mutta sitten mä tulen takaisin siihen rintaimplantipaskaan. Eli mä en kenellekään koskaan suosittele rintaimplantteja, ei milloinkaan, ellei sä tiedä tuhansia miljoonia niillä. Mutta jos sä haluat niinku muuten vaan olla tasapainoinen ja näyttää hyvältä, niinku, silloin mä suosittelen ainoastaan niinku treeni, mutta ei semmoista atleettitreeni sisällä treenata, ei koneiden kanssa, mä en tykkää ollenkaan. Se ei auttanut niinku mitenkään, vaan treeni on yksi asia, ruokavalio ja sitten jos haluaa tasapainosta, jos sulla on rinnoissa jotain vikaa, sä voit keskustella, että tehdään niinku rintoja muokataan, leikataan pienemmäksi. Se on niinku yksi ainut. Mä näen mitään, kun mä katson peiliin. Mikä tuska koko ajan peili, ei kun tätä kameraa. Ja tuli mieleen, että lääkärillä oli vielä niinku fucking nenaa. Silloin kun mä muutin pois, niin hän lähetti mulle monta vuotta, 3 vuotta vanhan sairausloman. Kun mä sanoin, että mä en ole 15 vuoden aikana saanut yhtään sairauslomaa, lähetti vanhan sairausloman. Ja mitä mä en nähnyt, mä en näe hyvin, mä näen kahtiin asiat. Mulla on niinku yksi silmä näkee yhteen ja toinen toiseen ja se on myöskin vaarallista, mutta mä en voi olla töissä. Mä tuskin harvoin teen ruokaa. Tällä hetkellä mulla särkee rintaa niinku ihan sikana. Ja sillä oli niinku nenä laittaa toi silloin tarkoituksellisesti oli kiusan tekeminen mielessä, koska oli muuttoja, mulla oli niin hirveä stressi, koska mun piti muuttaa sairaan pojan kanssa, ketkä on itse, mä aina pelkään, että onko se niinku kuollut vai ei. Ja toinen asuu ulkomailla ja toisen rahat niinku imettiin pois
sillä tavalla, että 1 000 € ja valtio antoi 120 €. 1 000 € ja 3 päivää sitä ennen sain niinku päätöksen lupa muuttaa, koska ne venytti ja muutti päätöstä, venytti ja muutti päätöstä, venytti ja muutti päätöstä. Kansa on äänestänyt hallituksen ajamaan kansalaisten oikeuksia, eikä näin, että on jotkut hallitusjäsenet, ketkä niinku jo vie koko lauman kuolemaan. Siis ihan niinku laillisesti tuottaa ihmisille sellaiset sairaudet ja siis niinku, että ne ei koskaan niinku enää selviyty hengissä. Ja se nälän tuottaminen. Universumi ei ole olemassa nälkä, se on tehty tarkoituksellisesti. Kaupat on täynnä ruokaa, mutta ruoka on jo pilaantunut. Ensinnäkin mulla on niin vähän rahaa. Mulla on niin hirveä stressi, fight and flight, kun mä lähden oman fucking 10 € rajoituksella kauppaan päivän rahaa ja sit pitää ostaa niinku, jos menee hakemaan lasta niinku 6-7 € niinku vielä se fucking lippu. Niinku, että siis jäisi suurin piirtein 3 € ruokarahaa. Siis toi on tahallista niinku kuolema ja stressin tuottamista, että ihminen olisi jatkuvasti niin hirveät paineet. Niinku, mä muistan, että silloin kun ne ihmiset, ketkä on jo kuolleet, ne oli koko ajan jahdattu. Niinku jatkuvasti niinku fucking animals jahdattu tällä tavalla. Joku hengittää niistä, että mitä kriminaaleja, mitä niinku 3 € ei maksanut bussilippu. Fuck off, saatana murhaaja. Oikeesti, niinku mieti vähän. Mitä sä niinku, ihmiset on tekee tässä kuolema? Ensinnäkin mulle, mitä tässä on niinku tapahtunut sillä rinnan kanssa? Täysin valhe. Mä joudun 20 vuotta odottamaan, että mä saisin poistettua, koska silloin kun sä laitat, mä otin vielä lainaa ja mä maksain sen takaisin, niin se oli sen takia, koska yksi oli niin pieni ja toinen oli niin iso. Ja sen takia, koska debiili, mainstream media, idolikuvat niinku mukamassa, jos et sä näytä täydelliseltä, sulla ei ole niinku mitään mahdollisuuksia edetä missään niinku polulla. Niinku semmoista vääristynyttä, niinku, että miten se menestynyt ihmisen kuva oli niinku, se oli niinku iskostettu mun mieleen, että on niinku pakko olla, jos sä olet niinku menestyneiden ihmisten kanssa, ketkä oli täysin pervertit loppupäässä. Ja okei, niin se rinta-asia vielä jatkuu. Okei. 3 kertaa kävin jossain, maksoin vielä siitä konsultoinnista ja ne sanoi, niinku hinta oli 3 kertaa isompi. Okei, mitään mahdollisuuksia. Sitten mä valitin niinku 10 vuotta, että mulla on särkää. Mulle leikattiin tästä melanoma pois, sitten tähän tuli rasvapatti, koska mä olin 10 vuotta pidin kädessä kukkakimppu ja näin. Ja tähän tuli joku lihaskasvaja, mikä leikattiin pois näin paljon. Okei. No, joo, sitten nyt, mä valitin koko ajan, koska mulle se särki koko ajan ja 15 vuoden aikana. Mulla ei vieläkään ollut sairausloma ja silti niin kuin sanottiin koko ajan ensinnäkin, että mitä tulee niin kuin kuuluisuuksiin, niin että mulla ei niinku mitään mahdollisuuksia koskaan missään mitenkään olla. Että ensinnäkin antoi ymmärtää, että mä olen jo niinku fucking vanha. Ja sitten, että silloin ne puhui 10 vuotta sitten niinku eläkkeestä.
Joo, pääset eläkkeelle. No, niin, nyt on näin mennyt 20 vuotta kärsinyt. Okei, eli mä jatkan sitä rintaa, mulla loppuu toi akku. Lopulta ne rinnat, ne roikkui niinku maitotölkit. Mä en jaksanut istua eikä astua enää, kun mä olin koko ajan sairas. Koko ajan mulla oli joko munuaiset, mulla oli brain fog, mulla oli tässä. Mä en niinku pystynyt kääntymään päätä, mä kävelin näin. Mulla oli niinku, mä en ikinä käynyt lenkillä silloinkaan. Siis ihan niinku must oli ottaa pois, mutta okei, täällä ei kukaan ottanut, sä et saa mitään apua, toi on esteettinen. Okei, sitten kun vihdoinkin sain, mä en tiedä mitä siellä sitten tapahtui, koska ihmiset, mulle sanottiin joskus 20 vuotta sitten, että Suomi on kaikista kateellisin maa maailmassa, että jos sulla on jotain hyviä, ne haluaa niinku tehdä, että sulla on huonosti. Ne on ainoastaan onnellisia, jos sä olet heistä huonompi. Sen takia ne otti niin paljon mutakoonnoja tänne, koska ne halus näyttää, että ne auttaa. Mutta todellisuudessa, jos sä näytät hyvältä, jos sulla on hyvä maku, ne haluaa tuhota sut. Se on niinku faktaa. Niinku kaikilla tavalla. Ne ei kestä, niinku, että joku on parempi. Okei. Mä menin lääkäri katsoi niin kuin näin. Esteettinen. Sipuli vielä oli. Mulla on ilmeisesti on siellä on semmoiset niinku 3-4 sentin kokoiset patit sisällä. Mä koko ajan sanon, mä en saa nukuttua yhtään, koska mulla oli toi pati. Ainut mitä ne haluaa, että ne antaa sulle lääkkeitä, että susta tulee täysin vihannes. Että sä olet niinku täysin vihannes toimintakykyinen, kyvytön. Okei, mutta mä sanoin, että rinta oli tulessa, että mä aloin voimaan tosi huonosti, niin kuin oksensin ja tuli pahoinvointi. Niin ne antoi mulle 2 päivää oksennussairaus. Ja nyt sitten 2 vuotta sen jälkeen, kun mä poistettiin implantit, mulla on vielä pahempi. Mulla on niinku vielä pahempi. Mä kävin vuosi sen jälkeen, kävin 3 kertaa kauneuskirurgin luona, kuka laittoi ne. Ne sanoi, minä pelkään, että mä vaan tehdään vaan pahemmaksi asiat, jos mä leikataan. Sitten mä kävin röntgenissä, röntgen sanoi, että ei, sulla ei ole mitään rintasyöpää viittavaa. Mutta mitä varten tehdään röntgen? No ei tietenkään ole rintasyöpää viittavaa, koska ei näin nopeassa ajassa mun mielestä mä en ole lääkäri, ei voi kehittyä rintasyöpää, koska se sama kipu, se hirveät kivut oli jo silloin niin kuin leikkauksen jälkeen. Ja se rinta avautui tästä, siitäkään ei ollut mitään, kukaan ei varoittanut, että tikit voi avautua. Ja sieltä kaikki nestet tuli ulos. Eli se röntgen, se litistää rinnat, kaikki ne kutokset, mitä sä olet niinku tehnyt suurella vaivalla. Eli niinku sä laitat siemenet multaa, ne niinku revitään irti murrasta ja kaikki rikotaan. Eli se litistettiin se rinta, se avautui tästä, niinku repäytyi 2 senttiä tästä. Se ei kasvanut, mä niinku kärsin älyttömästi siis sisällä. Nyt siellä sitten se röntgen sanoi, että ei ole mitään rintasyöpää viittavaa. Samat kivut, samat hätät. Menin joku kuukausi sitten röntgenin, missä litistettiin taas rinnat ihan littanaksi, niin kuin, että ne roikkuisi niin kuin täysin, että näyttäisi fucking rumalta. Eli sun auto rikottiin niin kuin täysin, että se näyttäisi tosi rumalta taas kerran. Koska jos sä olet saanut sinne jotain kauneutta aikaiseksi, niin se piti tuhota. Ja röntgen sanoi, että ei ole mitään vittu vikana.
että ei ole mitään rintasyöpää viittävää. Sitten mä menin niinku seulontaan. Mä kysyin 2 vuotta sitten, miksi ette voinut tehdä seulontaa. Seulonnassa näkee kaikki niinku ultraääni, mitä tehdään niinku vauvan tutkimuksessa, että sä näet kaikki. Ja nyt sitten se on täynnä kaikenlaisia möykköjä ja kasvaimia. Ja nyt haluttiin ottaa, mulla on tosi kipeä, rinnasta näyte, että rintasyöpä on nyt todennäköisesti 4-5 senttiä. Sama kipu, sama asia, samat patit. Ja sitä ei näkynyt 2 vuotta. Mä en usko missään nimessä. Ja sitten ne sanoi, että potilas lähti pois. Fucking yes! Miten mä voin luottaa semmoisiin ihmisen? Yksi näyttää mun entiseltä poikaystävältä ja toinen mun työntekijä, kenen kanssa mä olen tehnyt töitä. Eli se on joku järjestetty taas joku fucking show pystyyn. Eli jos mä lähden sairaalaan lääkäriin, niin sieltä tulee vaan joku elokuva tai kappale ulos. Eikä mä en saa mitään hoitoa, enkä ole saanut mitään hoitoa. Mun hampaat puuttuu sen takia, koska mua ei ei annettu oikeaa diagnoosi, mitä olisi voinut ehkäistä vaan nostamalla alahampaita myöskin. Ja antaa fucking rauha ihmiselle, että saisi sairauslomaa, että voisi parantua. Ei, vaan nälkää ja kiristystä ja kärsimystä. Ja sitten vakoilua ja varastamista, identiteetin varastamista ja kotona kyttäilemistä, mitä voisi markkinoida ja mitä voisi tuottaa. Miten voisi ihmisestä tehdä rahaa? Kehon osasta vielä varmasti myöskään. Mä en tiedä, mitä siitä paskaa on mun rintoihin laitettu. Onko siinä joku seurantalaite vai mitä vittu siellä on oikeasti on. Ja nyt on se siis vitun syöpää tai jotain. Ja mä kieltäydyn. Mulla on paniikkihäiriö. Ensinnäkin mulla alkoi oksettaa ja mä olen pyörtynyt 5 kertaa. Ja miksi mun pitää tehdä päätöstä sellaisten ihmisten kanssa, ketkä mä en tiedä, onko ne näyttelijät vai onko ne lääkärit. Ymmärrät sä?